No hei vain. Nyt kävi sillä lailla, että kun mä pelasin tota God of Waria, niin se ei lähtenyt jostain syystä äänittämään sitä viimeisintä osaa. En tiedä, oliko niin täpinössä, kun mä pidensin sitä aikaa 60 minuuttia näiden videoiden pituutta. Et mä kävin hakemaan vettä, että oliko se sammunut siinä vaiheessa vai mitä. Ei, kyllä mun mielestä mä laitoin sen päälle, mutta ei se ottaa. En tiedä mitä tapahtuisi. Turhaan mä tässä selittelen. Sitä nyt ei oo. Eli mä jatkan siitä vähän eteenpäin. Sitten kun mä jatkan sitä huomenna illalla, niin mä selitän sitten, että mitä siinä tapahtui siinä välissä. Että siinä kummosta kerennyt tapahtuu. Mut nyt mä ajattelin testaa iltapuhteeksi vielä tässä. Tee seuranani Forbidden Sirene. Brightness. Ei tapa mitään. En mä tiedä, olisiko noin. Forbidden Sirene. Joo, siitä sen verran tästä pelistä, että tätä on verrattu Silent Hill Resident Evil -tyyliseksi kauhupeliksi, että lähden tässä iltapuhteeksi tätä testaamaan, jees. Ja jälleen teekupposen ääressä. Mä söin jotain ihme leipää, vittu, mulla tuli vähän allerginen reaktio kieleen, rupes kutittaa joka. Okei. Okay. En tiedä yhtään mikä on idea tässä, mutta kuten Dark Cloudkin, niin tällä pelillä on, tää on siis Pleikkari 2 alkuperäinen peli, niin tällä on arvoa jonkin verran, ellei 40-50 euroa. Jos tää on hyvä, niin ehkä hankkii joskus. Toistaiseksi 2 sekuntia pelanneena vaikuttaa Silent Hilliltä. Noniin. En tiedä siis yhtään enää ideaa, mikä on vittu. What is she doing? Kauhupeli. Who is it? Nykyään jo penskat, älkää heti tuomitko, vaikka peli itsessään ei ole hyvän näköinen. Ne voi silti olla hyviä peli. Ne toi huonoltakaan näyttänyt. Mikäs tää nyt on? Joku lukkari tuli jotenkin. Toivottavasti tää ei oo taas joku helvetti utopi. It's the middle of the night. Taas uhrimenot. Viime aikoina uhrimenot on ollut ne suurin puheenaihe. Tein tosta salaattia äsken, josta lukoon on shitista. Okei, nyt keskityt. Oho, vittu, mä en sit oo paskaa. Mä en sit passaa nauska. Täytyy vierestä. Kuuluuko se sinne? Uppalalla. Hei, ua! Mikä vittu on? Escape from police. Mene karkuun tuota satana kehari poliisi. Tommosia ne poliisit oikeastaan. Tilttipäin. Okei, X-ää painetaan. What? Why? No! Oh, oh my god! It's he's coming! Ah! Miksi käveli tolleen? Escape from police man. Tätä. Ei pääs. Paska huus. It's locked. Eihän tästä pääs mihinkään. Mitä siinä? Safety first. Japaniks. It's shot. Vittu siellä se on. Mitä siellä on? The crap not finding.
Mitä vittu? Mitä sä pystyt tuota vastaan tästä? Sieltä se vaan jankki tuolla. Mitä vittu? Se ampuu mut. Mitä piti tehdä, mihin piti mennä, mitä vittu tässä oli? Toistaiseksi ei voi kyllä sanoa, että vittu. Vittu tekis mieli kivaa. Escape from police officer. Mihin? Mihin? What? Why? Vittu syö pois. Pääseks tosta? Ei. Pääseks tosta yli? Ei. Pääseks tohon suuntaan? En tiedä, pitääks sä mennä vaan viilaan? Tää pääse mihin. Vittu mikä peli saatan. Heti ekaan sittiin. Pystyks autoon? Vittu sieltä se saatana kurppa. Kurppa tulee. Mitä? Mitä vittu tässä pitää oikein tehdä? Hyvin vittu, mä lopetan jostain peliin saan. Vittu, eihän tosta pääse, kun toi runkkari kattoo. Shoot. Hei! Hei! Mitä vittu? No nyt se vaan jakki meni jäänyt tuonne. Näkiks sen? Tajuu, vittu, ihan mielipuolinen peli. Ai jumalauta. Mitä vittua tässä pitää oikein tehdä? Ihan paska peli, vittu. Vittu poistan, saatana. Vittu pelaa ikinä, eikä suosittele kellekään tätä peliä. Heti eka tehtä. Mihin vittu pitää mennä? What? Why? Oh my god, he's coming! Pitääks täältä löytää joku avain vai? Mut mistä? Onks tossa avain? Voi vittu, tällä ei pitää tehdä. No joo. Miten mä nyt avaimin?
Ja mitä sitten? Sitten jää vieläkin tähän vai? Voi jumalauta, pitää joka kerta erikseen tehdä. Mitä vittu? Insertki. Joka kerta pitää tehdä eri. Majas muu kerro päälle. Eka tehtävä vittu. Jump start. Ai näistäkin saa droppia. Jump start sai. Vittu toi olikin jo niin vaikea, että kyllä sit droppis pitää saada. Vittu mulla on tee. Laitoin teetä ja sitten muovihaarukalla ajattelin sekoittaa, niin se on vääntynyt koko haarukka ihan vinks. Nyt laitetaan kunnolla ja sitten sekoitetaan myös. Niin. En tiedä, onks vähän auttanut tuohon. Huomme pitää kuitenkin mennä kauppaan. Me ei sieltä paljon mitään sellaista tuoresuokaa saa. Sieltä ruokajolosta. Tuommoista vähän et jeesaa. Kyllä kai sillä pärjäisi viikonkin, jos vaan jaksaisi funtsia. Jotain räkispizzaakin välillä hyvä olla, jos tässä pelailee. Mä oon nyt pelailen tässä varmaan ainakin yhden viikon ihan raivolla. Excuse me? Are you okay? Excuse me. Hello? Oh my god. Oh my god, you are dead. Ajoin sun yli ja sä kuolit. Ei osannut arvata. Mutta ei ollut kyllä kaikki kotona tuolla poliisilla, jos niillä on kellään oikeillakaan poliisi. Kuinka on tätä pitää sekoittaa? Toi on ihan Silent Hillissä toi ääni. Vittu. Ihan vammainen sana. Jees. No vittu todellakin. Toi ensimmäinen tehtäväkin oli jo niin jälti. Vittu. Mä oon naapurit taas meinaa. Mitäs täällä tapahtuu? Nytkö sä sekoisi, että aas. Joku ihme lukujärjestys. Onks nää jokainen niinku tämmönen oma tehtävä? No sitä on vaan tämmöstä karkuun juoksemista hiippailuun ja kaikkea, niin en ala pelaa. Mä ampun suoraan rintaan eikä mukaan kuolla. Lord! You just connected with me, didn't you? You can see visions. Relax. Pahan makusta hunaja. Täytyy katsoa, mitä siitä kerrotaan. Hunajaa. Juokseva hunaja. EUn ulkopuoliselta peräisin olevan hunajan sekoitus Keski-Etelä-Amerikkaan. Ei alle yksi vuotia. Huoneinen. Ai joo, peli piti keskittyä. Mä oon niin utopistista. Tää on utopistista. Control on mystistä. Reed Road karuvari hisako jau. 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 This red water is now coursing through your veins. In place of all the blood you lost. Niin. No en mä nyt tiedä. Mä oon hiljoteen kanssa ei sovi. I know you're still shaky, but you will be better soon. I'm so relieved. It was any more. Anyway, we must hurry now. Hurry, let's hurry. Close your eyes.
I close my eyes. Relax. Did I can close. And look for me. Shot. Hey! In your thoughts. Hey, hey, hey. Mennään. Psych Jack, press L2, button to earth, Psych Jack, mitä ihmettä. Push the left, Anna, onks Dick Director, Sarah, Peto, Psych Jack, and alat. Press, button to acid, particular, viewpoint to it, mitä. What the? Okei, tatis pitää vähän. What the hell? Mä luulen, että tää on semmonen peli, että ei kiitos. Mitä vittu? Jätkä ei oo ihan uupunut, vittu, vaikka ei oo metri. Sieltä takaa tulee taas semmonen. Sonnat housussa on heti. No mitä vittu? Tarttu mun nisistä. Nyt saa kykiroitaan niin saatana huono. Mekä sinä ees myynyt väläppää. Ai kun toi. Mitä vittua? Böö. Mitä ihmettä? Mitä täällä tapahtuu? Mikä on idea? Mä en tajua mitään. Tää on ihan utopistinen paskapeli. Jos tätä joku Silent Hillin vertaa, niin kyllä vittu päästään. Ainakin ykkönen, kakkonen, kolmonen. Mitä tos? Siinä on joku numero. 0705. Siinä on joku juttu, mutta miten siinä modeli? Ai vittu, joo joo hei! Morjens. Morjens vittu. Ja sieltä tulee toinen apina. Tapetaan saatana. Kun mä tajuu tästä vittu hevon persettä. Ei vittu. Yhtäkkiä joku haulikko äijäsi. Mikä vittu tää on sairas peli? Ihan vittuun sairas peli. Vittu, en pelaa enää. Vittu, ihan paska saatana. Poistan sen just silleen. Hyvä, että tuli testattua, niin en hanki ainakaan tätä paskaa. Olkoon vaikka kuinka harvinainen, mutta täysin paska. Nyt mä lopetan.